Moi! Moi! Ja tervetuloa takaisin Minecraft-joulukalenterin pariin. Ja tänäänhän onkin luku 10 vuorossa, kun viimeksi oli 9, eli noi porot tohon tehtiin. Ja nyt pitäisi mennä etsimään, että missä se 10 on. Ja mitä sieltä tänään tulee sitten. Tuolla näyttäisi katolla olevan 10. Käydäs katsoa, mitä siellä tulee. Ja pahoittelut, jos Miffeli vähän niiskuttelee, kun meinaa vähän kipeänä olla, niin... Toivottavasti saadaan tehtyä nää joulukalenteri kuitenkin. Ja siellähän tulee jouluvalot. Okei. Elikkä nyt jouluvalot, ja se tarkoittaa siis tähän taloon pitäisi tulla jouluvalot. Ja me ei oikein kauheasti tiedetty, että mistähän me se tehtäis. Niin sitten me ajateltiin, että jos me tehdään noi näillä, eli redstoneilla, kun noin normaali lyhdyt, ne on vähän semmosia niinku... ne on liian niinku... tai semmosia niinku, no tuikkuja siis, että siinä on liekki. Nää on vähän enemmän sitten, että nää vois olla tämmöset valot. Ja eli... esittääks nää niinku tulitikkuja? Vai mitä nää niinku esittää? Vissiin vähän niinku joo. Ja sit vois vetää tuolta. Noi. Ja tehdään semmonen kun on amerikkalainen, että on näitä oikein paljon. Tuolta. Ihan ei lattiarajaa viitti, mutta... Sitten vedetään täältä ympäri. Uhuh. Pitäähän sitten nyt olla hienot jouluvalot. Hei, tää on muuten erilainen tää takaosa täällä. Onko? Oo, oh, nyt mä vasta huomasin. Eikö se oo eri värin? Ei. Se on vaan toi niin, siinä on keskiosa, niin tossa ei oo. Mut täällä on, joo. Elikkä noin vedetään. Sitten pistetään... Tohon vielä, että saadaan tähänkin reuna täältä. Noin. Mm-hmm. Hei! Nyt mä unohdin ihan nää reunat laittaa. Niin. Pistetään sinne vielä. Voi voi. Pistetään sit tohonkin. Kyllä vai nyt kyllä on. Hieno. Jouluvaloja tulee kyllä. Olisi varmaan ollut silloin alussa vähän parempia noita paketteja, missä olisi ollutkin ehkä, että olisi saanut vähän paremmin, mutta kun meillä tuli vähän kiire valita näitä, että me saatiin tämä joka tapauksessa toimimaan, tai siis niinku, että me ruvettiin tekemään tätä, kun kuitenkin niin nopeasti tuli tuo joulukuu tuossa, ennen kuin, tai kun me ajateltiin alkaa tekemään, nyt tuli yö ja ukkostakin. Mut siinä nyt on periaatteessa, mä en vittiä tuonne alas oikein laittaa, koska sitten se on ehkä vähän liikaa, kun siinä on nytkin jo aika paljon. Ja siinä on noin kukkaset. Niin, ja kukkaset on sitten koristaa eessä, niin eiköhän tämä 10-päivän jakso ala ole tässä. Huomenna sitten on luukku 11, se löytyy tuosta vierestä kukkulalta näköjään. Niin, mutta se on se huomisen jakso aika, niin katsotaan mitä löytyy 11 luukusta huomenna, niin se on siihen asti. Moi moi! Moikka!